Hyvää iltaa. Minä olen Paavali Kukkonen ja nämä ovat Pro-uutiset. Ammattiliitto Pro:n edustajat kävivät tänään tapaamassa työministeri Jari Lindströmiä keskustellakseen hallituksen työllisyyspaketista ja sen työttömiä kuristavista toimista. Meillä on tässä Pro:n puheenjohtaja Jorma Malinen. Minkälainen tuo kokouksen ja tapaamisen anti oli? Anti oli oikeastaan aika hyvä, että keskusteltiin erilaisista ongelmista ja niiden ratkaisuvaihtoehdoista. Ja se, missä mä yllätyin, niin asia oli pohdittu myöskin ministeriön päässä ja meidän näkemykset monilta osin näiden asioiden ratkaisemiseksi oli aika yhteneväisiä. Miten asia menee nyt eteenpäin, tai prosessi menee eteenpäin? Voidaanko olettaa tai odottaa, että toukokuun loppupuolella olisi mahdollista myös Pro:n hyväksyä kilpailukykysopimuksen neuvottelutulokset? No se on tietysti tavoitteena, että hallituksen, siis maan hallituksen kanta täytyy olla esitettävissä meidän hallitukselle toukokuun viimeinen päivä mielellä aamulla kello 9, jotta päästään käsittelemään mahdollisesti syntyneitä sopimuksia. Pro on yhä sitoutunut siihen, että kilpailukykysopimus pyritään viemään maaliin tuolloin toukokuun lopussa. Totta kai Pro on siihen sitoutunut, mutta vain niillä ehdoilla, mitkä kuuluu kilpailukykysopimukseen. Kiitoksia. Pro-uutiset jälleen ensi maanantaina kello 18 viikonlopun aikana. Työelämän, talouden, työmarkkinoiden uutisia voi lukea meidän verkkosivuilta www.proliitto.fi tai www.protv.fi. Hyvää illan jatkoa.